Tähtipölyä. Hoidan nyt vaan se hommassa. Hyvä on. Osasto. Asento. Kun olin pieni poika vaan, en pystynyt silloin aavistamaan, et näit leffoja, joita rakastin niin. Joku päivä pilkattaisiin, ja sitä mä myös rakastaisin. Eli Olkerasti koukos. Pidän teille tänään kootuksen aiheesta Twisted, The Untold Story of a Royal Vizier. Twisted on yhdysvaltalaisen harrastajateatteriryhmä Team Star Kidin, ja mä käytän sanaa harrastaja ilman minkäänlaista negatiivista sävyä, videolle tallennettu teatterinäytös. Kuten voitte varmaan jo arvata, kyseessä on tällä kertaa hieman erikoisempaa viihdettä. Näytös on parodisoitu versio Disneyn Aladdin elokuvasta, ja sen mukaan alkuperäisen elokuvan tarina olikin vääristynyt ajan kuluessa. Twistedissä tarinan sankari onkin nimittäin kuninkaallinen visiiri Jafar, jonka näkökulmasta tarina kerrotaan. Mä en ole koskaan ollut pahemmin kiinnostunut teatterista, mutta tästä huolimatta mulla ei ollut mitään ongelmia nauttia Twistedistä. Lavasteet ovat pelkistettyjä tai olemattomia ja useat teoksetkin nojaavat enemmän katsojan mielikuvitukseen, mutta puvustus on kuitenkin ensiluokkaista ja näyttelijätyö uskomatonta, joten näyttämön tyhjyys ei sinällään haittaa, sillä katsojen huomio on vedetty niin vahvasti itse hahmoja kohti. Parodia on erittäin hankala komedian laji, sillä se jää niin helposti pelkiksi mielikuvituksettomiksi viittauksiksi ja alkuperäisen materiaalin pahansiisuiseksi pilkkaamiseksi. Twisted kulkee kuitenkin määrätietoisesti komedian kultaisella polulla ilman minkäänlaista horjahtelua. Jo alusta asti on selvää, että kyse ei ole alkuperäisen tarinan pilkkaamisesta, vaan kokonaan uudesta tarinasta eri näkökulmasta kuvattuna. Tästä huolimatta näytös ottaa kaiken irti mahdollisuuksistaan repiä huumoria alkuperäisestä elokuvasta ja nostaa myös esille sen ongelmakohtia. Why is my captain of the Royal Guard covered in shit? Well, my men and I just jumped from a window and into a cart of Crazy Hakeem's discount fertilizer. Why? You were chasing a man. No, a devil. A thief who every day robs from the common folk. Today things got a little out of hand and a lot of good people are dead. Explain! Well, the sword swallower slit his throat from the inside when the thief's pet monkey ripped the sword right out of it. Do you know the guy that sleeps on the bed of nails? Yes. A fat guard fell on him. Now he's dead. Then when we fell from the window and into the cart of manure, Cabal snapped his neck on impact. 2 more choked on shit. Useista parodioista poiketen tämä ei kuitenkaan ole ainoa huumorin muoto, jota Twisted viljelee. Koko komedian kirjon selittäminen veisi ikuisuuden, mutta mainittakoon ainakin sen iskevän eri henkilöhahmoja toisiinsa nerokkain seuraamuksin ja sekoittavan toimivasti yhteen Disneyn viattomuutta ja tosielämän karua kielenkäyttöä. But I wouldn't give another thought to this Aladdin. He's just like all the other princes in our kingdom. Sexual predators, the lot of them. Just look at their tactics. They target vulnerable young girls and build up false senses of trust and then isolate them on magic rides of sort. And then when the moment is right, they whip it out. You know, they are songs. Be wary of young boys who whip out their songs. A song is often a prelude to a dick. A song is a dick in sheep's clothing. And if you are ever in doubt, just remember this song. A song is a dick in sheep's clothing. A song means a dick is on the way. Jafar! Ällistyttävintä kuitenkin on se, miten Twist sekoittaa vaivattomasti ensiluokkaiseen huumoriin laadukasta ja koskettavaa tarinaa. Näytös on täydellisessä tasapainossa kahden ääripäänsä,
absurdin huumorin ja sydäntä riipivän draaman välissä. Ja tämä on jotain, jonka kanssa jopa Disney itsekin on viime vuosina kompastellut. Tarina kertoo Jafarista, taianomaisen valtakunnan kuninkaallisesta visiiristä, joka uskoo voivansa rehellisyyden ja kovan työn avulla tuoda oikeudenmukaisuuden ja vaurauden takaisin riutuneeseen ja korruptoituneeseen valtakuntaan. Tämä ei tietenkään onnistu niin helposti, etenkin kun sodan uhka iskee valtakunnan vielä entistäkin epätoivoisempaan tilanteeseen. Kun mukaan heitetään vielä metatarina Disneyn omasta historiasta ja paras koskaan näkemäni rakkaustarina, lopputulos on silkkaa täydellisyyttä. Jafarin alkuperäinen rooli elokuvan pahiksena paistaa lävitse, sillä kyseessä ei ole mikään tavallinen sankaritarina täynnä toivoa tulevista palkinnoista ja kunniasta. Sen sijaan se on tarina yhden miehen epätoivoisesta taistosta itsekästä ja julmaa maailmaa vastaan ja oikein tekemisestä myös silloin, kun siitä joutuu itse kärsimään. Lopputulos on paikoitellen sydäntä riivivää katseltavaa. Tietenkin kunnianhimoisen tarinan kykenee kämmäämään monilla tavoin, mutta onneksi näyttelijät onnistuvat kannattelemaan sitä järkkymättömien kivipilareiden tavoin. Koko näytöksestä ei löydy ainoatakaan huonoa esiintyjää. Jeff Blim on omaksunut niljakkaan ja maanisen Aladdinin roolin täydellisesti. Rachel Socklin näyttelee uskomattoman uskottavasti tyhjäpäisen hemmoteltua prinsessaa ja Joseph Walker vuorottelee sujuvasti pilkatun prinssi Ahmedin arvovaltaisuuden ja säälittävyyden välillä. Jopa sivuhahmot onnistuvat jäämään mieleen tavalla tai toisella. Many years ago, I took my finger and I pushed in my penis. Näytöksen tähti on kuitenkin Jafaria näyttävä Dylan Saunders. Hänen ansiossaan Jafarissa paistaa paitsi tarvittava naivisuus ja päättäväisyys, myös vastoinkäymisten aiheuttama tuska ja kipu. Saunders kaappaa myös valokeilan näytöksen lauluosioissa, ja jos tämä miehen ääni ei saa sitä kuuntelevien naisten pikkuhousuja kostumaan, niin ei sitten mikään. I'll never be a hero, all the citizens adore. But if I hide to save my life, what has my life been for? What has my life been for? The road ahead may twist, but I will never swerve. I'll give them all the unsung anti-hero they deserve. I've nothing left to lose, so the only path to choose is twisted. Let them twist my words, let the people scorn me. Who cares if no one will ever mourn me? Let them bury the side of the story they'll never learn. Twisted on yksinkertaisesti sanottuna suoranainen ihmetteko. Se ei ainoastaan yllä parodioivansa Disney-elokuvan tasolle, vaan ylittää sen vailla minkäänlaisia vaikeuksia. Sen tarina on monikerroksisempi, hahmot mielenkiintoisempia ja samaisuuttavimpia, ja se onnistuu kutsumaan katsojan tunteet pinnalle paljon tehokkaammin. Ja kuitenkin kaikesta karusta huumoristaan ja kyynisestä maailmankuvastaan huolimatta, se on aivan yhtä satumainen kokemus kuin mikä tahansa aito Disney-elokuva. Ainoa asia, joka siinä harmittaa, on se, ettei sen katsottua välttämättä pysty enää katsomaan alkuperäistä Disney-klassikkoa samalla tavalla. Twistedin voi katsoa YouTubesta joko kokonaisuudessaan tai osina, jolloin se tuottaa paremmin mainostuloja itse tekijöille. Innokkaammat voivat ostaa sen myös lisämateriaaliin varustettuna Team Starkidin verkkokaupasta. On kysyttävää? Hyvä. Taakse! Poistu!